Siis miksi mä pystyn ottaa osaa karsintoihin? Tajuutsä, että mun tulevaisuus ja koko elämä riippuu niistä. Mä tiedän, että tää on sulle tärkeetä, mutta niin on sekin, että sä annat sun polvelle nyt aikaa parantua. Miksi? Se olisi poikki. No se on totta. Murtumaa ei ole, eikä täällä näy irtonaisia luusiruja. No niin, eli se jalka on ihan kunnossa. Mutta mä pelkään, että sulla on nivelkierukkavamma. Mä laitan sulle lähetteen tähystykseen ja reseptin kipulääkettä varten. No mut, eikö se ole mitään kortisonipiikkiä? Tai mitä jos se vaan vaikka teippaa? Mä pystyn lepää sit karsintojen jälkeen. Tajuut sä, että se on NHL? Tajuut sä, että sun on nyt ripustettava hokkarit naulaan siksi aikaa, että vammanlaatu selviää? Muuten voi olla, että sä et luistele enää ikinä. Sait huonoja uutisia. Miten niin? No Katariina kertoi, että se lähetti just röntgeniin. Joo, mutta ei niissä kuvissa ollut yhtään mitään. No miksi et sä sit jo hypi riamusta? Nyt sä pääst pois Suomesta ihan niin kuin halusit. No niin mäkin luulin. Kalle epäilee jotain polvikierrokkavammaa. Mitä se sit tarkoittaa? No sitä, että mä pystyn ottaa osaa karsintoihin. No kai sä voit silti edelleen pelaa, sit kun sun polvi paranee. Kalle haluaa ottaa lisää kuvia ennen kuin sä on varma. Hän haluaa aina juttu, mistä mä oon ikinä unelmoinut. Kestä, jos se viedään multa. Pistiks Katariina sut hommiin? Älä virnuile siinä. Tää tekee hyvää hartioita. Larihan kävi sun vastaanotolla eilen. En mä voi puhua mun potilaista. Ei sun tarvikkaan. Lari kertoi mulle jo ite kaiken. No. Sä näytät siltä, kun mä olisin pistämässä Laria pyörätuoliin. No kun musta tuntuu, että se vamma oli tavallaan mun syytä. Kun mä toivoin, että Lari estyisi pelaamasta, että me voitais olla yhdessä. Joskus sitä suutuspäissään tulee mietittyä tai sanottua jotain hirveetä, mitä ei oikeasti tarkoita. Etkä sä tosissas toivo, että Larin ura tyssäis tähän? No en tietenkään. Mä haluun, että se on onnellinen. Ja sitä se on, kun se saa pelata. Ei Larilla ole mitään hätää. Kunhan se antaa aikaa sille polvellensa parantua. Kun mä ymmärsin sen puheesta, että se jalkaa lopullisesti hajalla. Lari nyt oli vähän ylidramaattinen. Kunhan se malttaa olla muutaman viikon pelaamatta, niin se jalka on ihan kunnossa. Mun pitää käydä firmalla huoltamassa paku. Mä voisin heittää sut samalla treeneihin. Ei kai NHL ole lakannut kiinnostamasta. No ei tietenkään. Mietin vaan, et missä mun hammassuojat on. Jos mä etin ne ja tuun kohta perässä. Mm.